Keskinen. Jonas Bergqvist pahasti maalin eteen ja ensimmäinen rangaistus on tulossa suomalaispelaajalle. Siinä ei pystytty maalin edessä pitämään ruotsalaispelaaja. Mukana on myös Marko Palo ja Sommanen leikkaa hienon takamiehelle ja siinä on paikka. Juti vetää, mutta päin heittäytyvää ruotsalaista. Siellä on Önskogin ketju vastassa. Jutila 1-1 vastaan tilanteessa. Andreas Johansson kiertää ja Myllys pelastaa. Ja jälleen on tulossa suomalaisväkselle. Peltonen 1-1 vastaan tilanne. Ja jättö! Ja hyvä jättö tuleekin ja siellä Lepö! Ensimmäinen kunnon hyökkäys. Niinimaa laukaisee. Ja Ville Peltonen jysäyttää 8.07 ajassa Suomen 1-0 johtoon. Loistava vastahyökkäys ja Suomi johtaa 1-0. Ympäri pelaa pystyyn. Ja siinä on Lehterän paikka Miksien laulu. Jälleen jalat alta. Kova laita taistelu vastaan Vilpinen. Saku on takana. Saku! Ja siinä on paikka! Ja sieltä se tulee! Ville Peltonen 3-0! 30! Suomi on maailmanmestari! Ruotsi vielä yrittää! Myllys torjuu! Liput riehuvat! Kluben huutaa! Suomi voittaa maailmanmestaruuden! Suomi ottaa MM-kultaa! Se on siinä! Se on siinä! 4-1! Suomen historian ensimmäinen MM-kulta on varmistunut! Ja katsokaa tätä meteliä! Katsokaa tätä rypälettä, mikä on syntynyt Suomen maalille! Suomi on maailmanmestari! Suomi voittaa! Ville Peltonen tekee 3 maalia ja Suomi on koko joukkueena rynnännyt kentälle ja pelaaja-aitiossa näette, siellä on Heikki Riihiranta. Kokenut pelaaja itkee siellä vaihtoaitiossa Aravirran ja Lindströmin kanssa. Timo Jutila 4-0. Jonas Bergqvist 4-1 ja se on Suomen voitto. Vuosi 1995. Yllättää Vehasen. Näin se sitten nopeasti tulee, kun sieltä maalintekijä tulee. Hän yllättää Vehasen täydellisesti. Vehanen pudottaa polvilleen ja sinne yläkulmaan menee laukaus. Ja Ruotsi menee finaalissa 1-0 johtoon. Magnus Pääjärvi maalintekijänä. 7.40. Se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Ja näin Magnus Pääjärvi toinen maali tässä turnauksessa. Ja Ruotsi 1-0 johtoon. Todella hieno puti aivan yläkulmaan ja siinä on suomalaispelaajan mailakin sen verran. Saattaa olla, että se ottaa vähän jopa kimmoketta siitä Lasse kun hyökätään. Edelleen saman, voisiko sanoa kaikuun askelten maalia ei saa antaa Ruotsille. Ruotsi johtaa 1-0. Poikittais syöttö Torpassa käy olikaan loistavaa. Ja alkuun tässä tilanteessa kuin Staffan Grunwald. Molemmat maalivaalit ovat olleet vakuuttavia. Nyt yksin finaalin luonteeseen kuuluukin. Tässä tämä Pääjärvi Marilyn yhdistelmä. Ja kiekko Torpassa. Ja siellä lepää. Peli on finaalissa 1-1. Jarkko Immonen hieno maali. Ja mikä parasta, se tulee 7 sekuntia ennen erän päätöstä ja Tuomo Ruutu. Kukapa muu on siellä portsarina maalin edessä Väänänen. Ja purkaa hyvin tilanteen, mutta vähän huolimattomasti vieläkin. Ja sitten Granlund, hän kurostaa vuorottaa Silverbergille ja Silverberg kaatuilee siellä työntää kädelläänkin kiekkoa. Ja saman tien Suomi kuitenkin kiekon ristää itselleen Topi Jaakola.
Pakkikaverina edelleenkin Ossi Väänänen, joka on ollut pitkää vaihtoa sitten keskialueella. Erittäin kova karvaus. Siinä on karvaajassa Matias Sjögren. Nokelainen menettää kiekkoon, sitten painaa perään. Ja Pihlström tulee röyhkeästi esiin. Ja Pihlström loistava työntö. Petteri Nokelainen iskee Pihlströmin loistopassista 2-1. Pihlström riistää kiekon ja tarjoaa Petteri Nokelaiselle. Ja MM-kisojen ensikertalainen räppää ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa. Ja tekee kyllä makeaan paikkaan. 42-35 Petteri Nokelainen räväyttää Lajunen. Sieltä tulee sitten seuraavaa tilannetta. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti meni aikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyörälle! Se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1! Valtaisaa! Valtaisaa peliä! Jokainen kuti menee häkkiin! Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen Leijona miehistöltä 6-1, 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sieltä tulee seuraava maali. Lajunen tuo kiekon, pelaa sinne ja sieltä Pihlström napauttaa kuin 2028 kisoissa, jolloin Ruotsia vastaan iskettiin oikein toden teolla. Ja sitten alkaa tuuletus myöskin maailman mestaruuden. Sieltä tulee vielä kerran Ossi Väänänen. Sekunnit tulevat ja hyvät suomalaiset. Leijona miehistö toinen maailmanmestaruus. Se tulee tässä loistavan, uskomattoman määrätietoisen esityksen jälkeen. Ja numerot näette taululla, ne ovat 6-1. Ei jätä selittelyille sijaa. 2-1, Petteri Nokelainen 3-1, Niko Kapa 4-1 ja Pesonen 5-1, Mika Pyörälä ja 6-1, Antti Pihlström. Vihdoin ja viimein se on totta. Och varför